ollaan tässä Terveet kädet-bändi haastateltavana. Teillä on uusi Kaikki kaikkea vastaan levy nyt ulkona, niin kertokaa jotain siitä levystä. Pitkä prosessihan se oli. Koronan loppuvaiheesta tämän vuoden toukokuussa. Tai viime vuonna. Niin, 22. Tosiaan. Niin. Olinhan siinä sävellystyössä ja sovittamisessa ja sitten että saatiinkin kun nauhoituskuntoon kaikki roolit, niin kyllä siinä oli tekemistä. Kaikenlaista muutakin. Niin, monta projektia, niin yhteisten reenien aikaa saaminen on haastava. Mutta rauhassa kypsyteltiin, kyllä se siitä Kyllä. sitten luisti lopulliseen muotoon. Levy on paluuta takaisin tämmöiseen hardcore-soundiin, niin miten te itse kuvailisitte sitä musiikkia siinä levyllä? Niin, hardcore, metallisävytteinen, hevisävytteinen. Niin. Vähän haikuja varmaan tuosta Lapin helvetti Alter Egosta niin on kirjoitettua. Vähän metallisempia juttuja ja sitten perinteistä, mutta ehkä monipuolista, kun nyt on kolme biisin tekijää, niin jossa vähän tois maustetta kokonaisuutta. Eli levyllä onkin biisillä niin useita säveltäjiä, niin miten ne biisit te kasasitte kasaan ja miten ne syntyi sitten? Jokainen omassa kammiossaan rämpyttää mitä rämpyttää, sitten esittelee hengessä kappaleita tämmönen osa. Onko yhtäkään hylättävissä? No melkein kaikki tässä mitä vuodesta tehtiinkin nyt päädytään valmiiksi saakka. Niin. Valmiiksi saakka. Kyllä se yleensä tolleen. Vähän jotakin sovitusviilauksia, juttuja ja välijuttuja. Siinä sitten touhuttiin erikoisiakin. Tietenkin vasta sitten niin ihan miksausvaiheessa vasta ihan lopulliseen muotoon. Että monimutkainen, mutta mielenkiintoinen prosessi. Kyllä. Tässä on kasana, kun säveltänyt paljon. Niin, kiva oli tehdä levylle biisejä ja riffit otettiin loistavasti vastaan ja ihan ok biisejä niistä tulikin. Kiinnittää se veteen. No, sanotuksetkin jatkaa tylyä Terveet kädet -tyyliä, niin mistä aiheesta nämä sanotukset oikein muodostuu? Mitäs ne on? Varmaan. En olisi lukenut niitä vielä. Edelleenkin pois lähteminen ja yksin jääminen ja mitäs niitä on? Erittäin tämmöisen kantaa helmiä ja henkisiä ongelmia ja sotia ja kaikkia vastaavia. on siellä vähän semmosia niinku jopa tämmöisiä suhdehommeleihin menee. On siellä vähän. Tunteiluja. Rakkauttakin. Niin. Ehkä vähän sen joukossa. No, mistä asioista koostuu hyvä Terveet kädet -levy? Eikö se nyt ole kuultavissa? Kyllä. Vähän muutama semmoinen hittaampi tunnelmapala ja sitten taas täysillä. Kait. Hyvä levyä vielä. Kuulostiko se hyvä? Kuulostiko se hyvä? Kyllä, kuulostaa. Ihan ok. Eikö nyt ole tullut kuunneltua kerran vasta? Mä oon sen CD-llä kuullut muutaman kerran. Vinylillä mä ensin kuullaan kuuntelin pari erolle, että mitä tää paska jaksat kuulla, niin otte lopuksi. Kyllä. Kaikki sitä. Kyllä. No, teillä on yli 40 vuoden historia hardcore-skeneessä, niin miten punk- ja hardcore-kuviot on teistä muuttunut tässä vuosien aikana? Koska näitä bändejä enemmän se mitään muuta. Tylyjä bändejä paljon enemmän. Vähän liikaa. Ennen vanha oli muutama, mistä tykkäsi, niin nykyään tykkää mistä. Ei ole missään Millaista on melkein joka musiikista, että vähän runsauden. On kyllä helvetin hyviä siis bändejä. On kyllä paljon hyviä Kyllä, bändejä. niin on. Paljon parempia kuin me. Monta. Kovaa rasvaa ja esimerkiksi on jotain kertaa tylympi. Kohti tuhoa. Kyllä. Kovaa. Kyllä, no sellaista niinku paljon on bändejä. Kaikista hyvistä edes tiedäkään, mutta ehkä tulee vastaan. Bändejä tulee kuulla. Kovia bändejä.
No mikä saa jaksaa soittaa hardcore vuosikymmenestä toiseen? Sitä on mukava soittaa. Niin. Sitä helppo laulaa. Hyvä fiilinki tulee. Ei osaa. Helppo huutaa, kun muistaa sanat, johon uusi rulla ei muista pätkääkään. Vanhat menee ihan lämmöllä pissetään pois. Uusi muista kuin kertosäkki, jos se tehdään. Ainakin nyt tällä hetkellä. Siitä loppuvuodesta muista. Ei minä, että mä olen vaan vanha muista. Jos sen muista, en muista. Kertosäkki en muista, ihan oikein. Mä voin sen paljastaa sen, niin suuremman tason rallasta mä en muista sanomaan, että pä. Sinne vaan humisee ja itisee. Se oli se semmonen special, mutta se on eikä se ole tämä artistin vapaus. Saa huutaa mitä huijaa. Lauluva instrumentti. Niin. Poriste eilen tuolla. Niin. Tulki tässä on Kovaras Oton kanssa poristettu lauluinstrumentti, että ei ne sanoa välttämättä tarvitse. Niin. Ja sehän löytyy levyltä ne sanoo. Yritetään kuitenkin ihan Kyllä. olla. No joo, kyllä se on se yksi, mihin hardcoressa aikoinaan niin kuin ihastuin siihen, että se laulu oli Kyllä. muuttunut instrumentiksi. Virke voi olla näin pitkä, mutta Kyllä. No olette Rattuksen kanssa lähdössä Brasilian kiertueelle, niin millaisia odotuksia teillä on tälle reissulle? Kuhan ei keskeyty. Pääsis koko rundin loppuun. Niin viimeksi korona keskeytyi. Korona keskeytyi 3 kiinteän jälkeen. Vaan nyt kotiin pääsen. Vaan sinne pääsee. Hullua hulinaa siellä varmaan on tarjolla taas. Joo. Varmaan ihan hyviä keikkoja. Lämpöä. Ja onhan tästä puhuttu jo kauan, että Rattoksen kanssa pitäisi joskus käydä jossakin. Niin. Pitää sitä noin kauas, ei voi Suomessa käydä esimerkiksi kahdesta. Ja tämän kerran lähti tuossa. Paitsi Oulussa sitä ennenkin. Niin, no yksi testikeikka ensin. On ennenkin Rattoksen kanssa odottu siis keikolla, mutta ei kierretty yhdessä. Jonnekin menee hermotun, tässä on minä. Eräkkoa lähtee tuonne ihmisten sekaan ja alkaa ja ahista lekkajatuskin. Sienetyshoito. Peräkontti isäntä. Minä en tykkää pätkiäkään, mutta pojat haluaa soittaa rockia, niin siltäkin ne lähetään. No onko jo seuraavaa Terveet kädet -levyä suunnitteilla? On. Kai, levy on hauska tässä. Niin kai, ei sulla ole ollut puhetta tehdä levytykseen. Syssymällä voisi aloitella tätä. Vaikka toinenkin, jos ei mitään muuta. aikaa, niin Onhan tässä rolleja, on kaikenlaista ideaa jo valmiiksi. Pistetään Rekuuhinen. kertaa 2002. Niin, soitetaan. Niinkin nopealla. Hittaapäin ja väärinpäin, nopeampaan ja väärinpäin. Viikintihan teki T-kompiin, se oli omista riifäistä käynyt toisinpäin sillä aikoina. Mutta porukka ihmettä, että on kummanen rallit, mutta Viikintin hitti käytiin toisinpäin, se oli uusi ralli. Se pölkittiin vanhoja heavy-biisejä, pantiin nopeaksi väärinpäin, transvestiit ja kaikkia riffiä. Siinä on se Blue Oyster Cultin biitti, mikä se hitaasti soitettuna, niin se kuuluu, mikä se oli se ekainen riffi, niin sitä monet heavy metal sanoo, että onko tuttu riffi. Mutta ilmeisesti emme enää pölli niin törkeästi. Silloin saa pöllitkin perkeen. Eli jos minä puhun liikaa, niin menen hölynpölöksi, niin pojat saa puhua. Kyllä. On siinä uudella Hyvä, levyllä, jees. uudella levyllä semmoinen pikku härski lainaus, mutta sen saa jokainen sitten sieltä löytää halutessansa. Epätarvasti pölliä. Niin, on kunnianosoituksia. Kunnia-asutus. Kyllä. No, kyllä, nimenomaan näin. Eli kentässä kaikki riffit on soitettu Niin, jostain totta kertaa. kai meillä on omia suosikkiorkestereita, niin jos vähänkään kuulostaa siitä, niin ei ole ihme. Kyllä on aika paljon tullut kuunneltua. Sitten jos alkaa riffit kuulostaa samalta, Niin. tai samalta riffiltä mitä edellisellä levyllä, niin sitten on pahasti asia. Millaista settiä voidaan illan keikalta odottaa? Sanotaan, jos on bändi vuonna 80 lähtenyt tähän päivään, niin pakko on soittaa Lajista lajista. laajasta laajasta. Onko 33 biisiä taitaa olla tässä? Pari uutta joukkoa. Mutta sitä samaa paskaa, mitä on voittu soittaa vuodesta 80. On sillä vieraalla ei sen puolella. On muuta vaikea vanha aukko. Kyllä. Ja hyviä biisiä. Onhan Teeko ihan hyvää bändiä hyviä rallia. Ja siinä on helvetin hyvä laulu ja hyviä sanoja. Levun kannekin on kommentti. Siitä tuli kehuttaa hyvällä mielellä. Hei, kiitoksia haastattelusta. Tämä oli tosi kunnia saada haastatella parasta bändiä, mitä olen nyt yli 40 vuotta itsekin jo kuunnellut. Yes. Hyvä. Kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia. Kiitos.